Poistua markkinoilta pois. Siellä, hei, kuka siellä sai nauruhepuli? Moi, mikä sinun nimi on? En jatka. En todellakaan jatka. Nyt on niin mehukas tilanne. Synnytäksiä vai mitä teillä tapahtuu? Onko se hänen äitinsä? Ei, sisko. Okei, eli se on tämmönen pikkusisko ja me luulin sinua hänen äitiksi. Se on pikkutuija. Pikkutuija? Mikä tämän välinen suhde on? Tai emme halua välttämättä tietää, mutta... Työkavereita. Työkavereita, okei. Hän on pikkutuija ja hän sai hepulki. Missä te olette töissä? Hattulassa. Hattulassa. Mitä te teette? Minkä ala ihmisiä? Hyvä, toi pikkutuija on tuosta. Ei me missään nyt saatana Hattulassa ole. Minkä ala ihmisiä te olette? Mitä? Me otetaan rautakauppiaita. Erilaisia, no ota hyvin erilaisia. Joku tulee teidän myymälä, että olisiko tällä niitä 6 millin ruumeja, niin yksi on...